Mitä värkki lää, kotina kun läiket lää. It was at this moment that he knew. He fucked up. Mitä vittu, mä lentäsin mä läpi maan. Tujuu. Kuna mä lentäsin mä. Ota kaasa. Low. Minä Pekki, mä olisin sinä läin. What the fuck? What is he doing? He's beginning to believe. Lasitko mä ausen nyt sit mennä perässä? Lase ne, vaatimus juhta. Voitte, mä otan nää. Annoit rahaa kaa. Mitä siitä? A few moments later. No kettas. Vau! Mä keeran selja korraks, et auto võtta. Suppressor A erillä. Haha, ma olen muru!